Heipä hei taas kaikki. Ei nyt Pixelworld-pelaajat, vaan autoissa pitävät ihmiset. Tänään pelattaisiin Demolition Derby 3. Tää on yksi uusi peli, jonka mä latasin. Ja mä oon välillä vähän tätä pelannutkin. Tänään siis meillä olisi aiheena mennä vähän niinku poliiseen pakoon. Ja mulla on siihen sopiva auto. Eli tänään siis oikeastaan aiheena on se, että me mennään vähän härnäille poliiseja. Eli jos niihin hipaseekin, niin, tai jos ne ajaa sua päin, niin tietysti ne lähtee sua jahtu takaa. Mutta ihan ennesteeksi, niin. Otetaan semmonen moottori, joka ärisee vähän sen P8, että ne poliisit pysyy edes joskus perässä. Eli me mennään täältä tällaiseen. Sitten kun mä en saa pistää mainoksia tähän. Juu, tää on vähän huonolaatuinen tää peli. Mutta hei, taas että päästään poliiseilta. Siellä näkyy ensimmäinen poliisi. Hyvät ihmiset, se aika on tullut. Boom. Ja sit lähti pako. Uihi. Se ei muuten mielen perässä pysy. Ja vähän härnätä. Oho, se onkin vitsin pönde. Onko se tuhonnut tää paikka? Kato nyt, sinne meni palopostikin. Sieltä se pönde tulee ja ohi meni. Kattokaa minne se liikkuu. Kattokaa, sieltä tulee. Kotoipä. Ei hypännytkään saa. Jatketaan matkaa. Vähän boost. Radiosta tulee hyvät rogit. Hullu drifti. Ne on ihan liian loivia nämä mutkat. Muovi on auki. Sulje se. Mua ne poliisit ei saa nyt tehdä sellainen. Menikö se mun poliisi musta ohi jo? Ihmiset. Peristä pönde poliise. Oliko se mun lähellä edes? Sieltä se tulee. Nyt. Boom. Kai se tippu. Se tippuu! Yes! Hihi! Mennään perässä, tutkis se. Tuolla se menee. Tajusko se vielä, että mä oon täällä? Apua, resettaa se auto. Missä se pönde poliisi on? Onko se tässä? Perisit. Sieltä se tuleekin. Hei hei.
Lähdetään talon katolle. Tänne se ei pääse. Boom. Where is the police? Se räjähti! Se just räjähti. No siinä oli ensimmäinen auto, jolla finissätti. Eli tässä on idean se venatkaa. Eli siis se idea oli se, että me härnätään Venä. Mikä moottori? Niin kuitenkin. Ideana on se, että me otetaan yksi poliisi ja aina kun se räjähtää, niin me vaihdetaan autoa. Ja tässä on niinku, että per video ehkä 2 poliisia kun saadaan räjäytettyä. Niin se olisi niinku siinä. Poliisisetä. Siinähän se tulikin. Nyt mä säikä. Tulkaa ihmiset. Tehdään tällainen kikka. Omistaaks mä tän auton? Vai onks tässä valmiin boosti? En omista kyllä. Boom. Taisi olla mun takana. Vedetään vähän pikku rodeo. Se vähän lagas. Tää on niin hidas oikeesti. Tässä on joku V2 varmaankin. Kuinka kauan arvelette, että siinä kestää? Se räjähtää se pöndiauto. Se oli taaskin mun takana. Ei vaan. Poliisisetä. Juu. Siinä kestää kyllä ikuisesti.